Tervetuloa lämpimästi kontemplaation pariin. Minun nimeni on Antti ja äänitän tätä Helsingissä. Oletan, että suurin osa tämän kanavan haastatteluista eli keskusteluista tullaan käymään englanniksi, mutta tässä kanavan ensimmäisessä haastattelussa juttelen kuitenkin Gnostilaisen seuran puheenjohtajan Pentti Tuomisen kanssa suomen kielellä. Tapasin Pentin nimenomaan Gnostilaisen seuran tilaisuudessa monta vuotta sitten ja osallistun edelleen seuran tilaisuuksiin niin maallisesti kuin netissäkin, viimeksi muutama tunti ennen tätä äänitystä. Joten minulla oli suuri ilo ja kunnia haastatella tätä hienoa ihmistä ja gnostilaisuuden sanansaattajaa Suomessa, joka on täynnä syvällistä tietoa ja loistavaa elämän viisautta. Toivottavasti pidät haastattelusta. Hei Pentti ja tervetuloa kanavalle. Kiitos. Miten tämä syyskuinen sunnuntaisi on sujunut tähän asti? Tähän saakka se on sujunut hyvin. Meillä oli tässä iltapäivällä Gnostilaisen seuran lukupiiri, joka järjestettiin Oulussa, mutta se oli valtakunnallinen Zoom-tapahtuma. Siellä käsiteltiin erästä gnostilaista tekstiä, Ukkonen, täydellinen järki nimeltään. 15 osanottajaa oli siellä. Ihan mukava alku päivälle. Tai sanotaan, että keskikohta. Miten esittelisit itsesi niille, jotka tapaavat sinut ensi kertaa ja ovat kiinnostuneita gnostilaisuudesta? Minä ehkä sanoisin, että olen mystikko ja gnostikko, tutkinut näitä asioita ja olen kiinnostunut myöskin muinaisen Egyptin mysteereistä. Ja olen myöskin pitkälinjan vapaamuurari ja sitten henkisen polun kulkija. Jos sitten pitäisi kohdistaa jonkunlainen viesti niille, jotka ovat kiinnostuneita kiinnostuneita gnostilaisuudesta, niin ehkä sanoisin, että gnostilaisuus on hyvä elämänfilosofia. Tämä ainakin minun näkökulmastani. Tehkööt jokainen sitten itse omat johtopäätöksensä. Muistatko, milloin itse kiinnostuit ensimmäisen kerran syvällisemmin gnostilaisuudesta? Mä voisin aika tarkastikin sen asian dokumentoida. Ehkä taustaksi pitää kertoa, että siinä 40 saakka minä olin aika maallistunut, ei ollut mitään henkisiä asioita. No sitten minua kysyttiin vapaamuurariloosin jäseneksi ja eihän minä tiennyt oikeastaan paljon mitään vapaamuurariudesta, mutta siellä mä sitten kohtasin ensimmäisen kerran tämmöisen henkisyyden. Eli siitä voidaan katsoa, että mun henkinen polku alkoi noin 40 vuotta sitten, eli vuonna 1982. Ja 2 vuotta sen jälkeen mulle tapahtui erittäin raju henkilökohtainen kriisi. Samanikäinen vaimoni menehtyi syöpään ja minä jäin 3 alaikäisen lapsen yksin huoltajaksi. Ja se pani niin kuin miettimään, että mikä on tällaisen tapahtuman tarkoitus. Että jos Jumala on olemassa, niin onko hän niin epäoikeudenmukainen, että vie lapsilta äidin ja mieheltä hyvän puolison. Meni pitkä aika ennen kuin mä sitten tajusin, että kaikella sillä, mitä ihmisille tapahtuu, niin täytyy olla joku korkeimman tuntema tarkoitus. Tämä tapahtui siis vuonna 1984. 10 vuotta sen jälkeen sitten minulle tapahtui toinen ihmeellinen asia. Minä olin kotona, minulla oli toimisto, oma yritys, ja yhtäkkiä siellä minut niin kuin pysäytti sellainen valonäky, jossa mulle näytettiin, kuinka kaikki maailmankaikkeus on syntynyt, miten se sitten kehittyy ja häviää aikanaan, ja sitten mikä on ihmisen paikka siinä. Ja sitten sanottiin, että alat sitten opettaa tätä. No minähän sanon siihen, että hetkinen, tulikohan tämä nyt väärään numeroon, että kun mä en tiedä niistä asioista mitään.
No ei mennyt pari kuukautta, niin minä löysin itseni opiskelemasta niitä asioita. Eli sitä voi lähteä laskemaan, että siitä alkoi se etsimisen polku ja minä opiskelin asioita. Kirjoittaudun jopa teologiseen tiedekuntaan Joensuun avoimessa yliopistossa. Ja tutkin kaikki maailman uskonnot, filosofiat, siis merkittävimmät niistä. Ja en löytänyt siis mitään niin kuin sellaista. Sitten mä kohtasin sieltä gnostilaisia tekstejä. Sitten alkoi niin kuin resonoida ja siitä luultavasti joskus 2006-2007 niin minä aloin sitten niin kuin pitää itseäni gnostilaisena. No sitten 2009 tapasin muutamia vapaamuurariystäviäni ja istuimme erään tilaisuuden jälkeen oluisilla ja minä aloin kertoa, että joo, mä oon tutkinut sitä gnostilaisuutta viime aikoina. No sieltä oli yksi kaveri sanoi, että no niin minäkin. Toinen kaveri sanoi, no mutta minäkin olen. Ja kävi ilmi, että koko pöydällinen sattumalta oli tutkinut gnostilaisuutta viime vuosina. Sitten joku sanoi, että hei, meidän pitäisi perustaa gnostilainen seura. Ja sitten sen jälkeen se lähti. Eli voi sanoa, että se kiinnostus syntyy niin kuin vähitellen ja oman kokemisen kautta. Jotkut tutkijat ovat sitä mieltä, että gnostilaisuus, joka sisältää paljon filosofisia ja uskonnollisia käsitteitä juutalaisesta ja hellenistisesta maailmasta, on syntynyt ennen kristinuskoa ja sulautunut siihen, kun taas jotkut tutkijat sijoittavat gnostilaisuuden kehittymisen osaksi jo sitä mahdollisesti aiemmin olemassa olevaa kristinuskoa, ja muitakin teorioita gnostilaisuuden synnystä tietysti on. Missä ja miten itse luulet, että gnostilaisuus on saanut alkunsa? Joo, niin kuin sanoin, niin mä tutkin niitä aika laajasti. Ja ensinnäkin mä niin kun tyrmään sen teorian, että gnostilaisuus olisi joku kristinuskon harhaharauma. Se ei pidä paikkaansa. Suomessa kyllä on ollut on kaksikin professuuria, jotka liittyy varhaisristillisyyteen ja gnostilaisuuteen, ja he ovat keskittyneet siihen aikaan. Eli kunnia heille. Mutta yleensä tutkijat, jotka on siis kirkon ulkopuolisia tutkijoita, niin ovat sitä mieltä, että ensimmäinen niin kuin varsinainen gnostilaiseksi katsottava suuntaus oli mandealaisuus, joka syntyi jo ennen kristinuskoa Mesopotamiassa, siellä Eufrates-Tigrisvirtojen varsilla. Ja myöskin voidaan kiistatta sanoa, että Simon Magus, joka oli Jeesuksen aikalainen, oli gnostilainen, ja monet pitävät tutkijat häntä niin kuin gnostilaisuuden isänä. Minä olen vähän eri mieltä, että kuka sitten loppujen lopuksi on gnostilaisuuden isä, koska minä katson, että gnostilaisuuden ainekset ovat paljon vanhempia. Suomalainen arkeologian professori Simo Parpola piti erään esitelmän meillä gnostilaisessa seurassa, ja hän siinä sanoi, että muinaisen Assyrian uskonnossa, siis noin 600-700 vuotta ennen meidän ajanlaskumme alkua, niin siitä uskonnosta oli löydettävissä kaikki keskeiset gnostilaisuuden piirteet, siis ne, jotka myöskin näkyvät näissä nyt myöhemmissä gnostilaisissa liikkeissä. Eli ykseysajattelu, tämä legenda Sofiasta, joka oli siis tietysti eri nimellä siellä, ja sitten tämä gnoosisajattelu ja muuta. Ja kun se ajatellaan, että siellä Assyriassa, eli siis siellä Eufrates-Tigrisvirtojen varsilla on ollut jo silloin tällaista toimintaa, niin on selvää, että se mandealaisuus on saanut sieltä varmaan jotakin siitä ajatusvirrasta jotain itselleen. Eli minä sijoittaisin tämän gnostilaisuuden synnyn paljon aikaisemmaksi. Ja sitten, jos mennään tänne muinaisen Egyptin mysteerikoulujen ja mysteerikulttien maailmaan,
niin sieltä löytyy aivan samankaltaisia ajatuksia. On ykseysajattelua ja on eräänlaista gnoosisajattelua. On jälleen syntymisusko ja näin. Ja jos niin kuin ajatellaan niin kuin sisältöanalyysin kannalta, niin jos niin kuin erilaisilla ilmiöillä on yhteisiä piirteitä, niin voidaan niin kuin olettaa, että niillä on joku yhteinen alkujuuri kenties. No, nämä on vain aihetodisteita, eikä sellaista savuavaa asetta ei löydy tietenkään. Mutta minua ainakin viehättää se, että gnostilaisuudella on gnostilaisuuden juuret ovat hyvin kaukana historiassa. Gnostilaisuushan on kattotermi sellaisille uskonnollisille liikkeille, joita yhdistää käsitteet kuten emanaatio-oppi, monismi, demiurgi ja dualismi, ja tietysti gnoosis, eli itsetutkiskelusta ja sisäisestä tietämyksestä syntynyt tieto. Ja näitä käsitteitä on korostettu eri tavoin esimerkiksi Aleksandriassa ja manikealaisuuden syntysijoilla Persiassa. Onko gnostilaisuuden ydin mielestäsi dualismissa vai monismissa, ja mitä käsite gnoosis merkitsee sinulle? Joo, mainitsit manikealaisuuden, sehän on hyvin dualistinen, syntyi joskus 200-300-luvulla tai 300-luvulla. Ja se on vain yksi gnostilaisuuden suuntaus. Mutta mandealaisuus on hyvinkin monistinen. Kaikkeuden alkuna oli yksi. Ja se oli hyvin selkeä asia. Mutta sitten tämä Jumala-saatana-asetelma, sehän oli zarathustalaisuudessa keskeinen asia. Ja zarathustalaisuushan oli samoihin aikoihin, kun Assuriassa oli tämä äsken kuvattu uskonto, niin zarathustalaisuus oli Persiassa valtion uskonto. Ja se on niin kuin dualistinen hyvin vahvasti. Ja nämä gnostilaiset ajattelevat esimerkiksi Urmian nämä mystikot, niin he ajattelivat hyvinkin monistisesti ja he ovat kenties lähtöisin Egyptistä, en tiedä ihan tarkkaan, mutta olettaisin näin. Ja siis gnostilaisuutta kun ei voi, sitähän on niin monta suuntausta, että ei voi sanoa, että on kaikki niin kuin sama, vaan pitää nyt tehdä tämä erottelu. Sitten jos me ajattelemme monismia, jossa kaikki on yhden ilmentymää, niin sehän oli nimenomaan mandealaisuuden ydinajatus. Ja sitten kun ajatellaan, että hermetismi, joka syntyi myöskin Egyptissä, niin siinähän oli keskeinen ajatus se, että kaikki on tietoista. Maailmankaikkeus on tietoinen ja siinä on tämä yksilös hyvin keskeisenä. Ja itse pidän hermetismiä niin kuin eräänä gnostilaisuuden ilmenemismuotona, tai ainakin sitten gnostilaisuudessa on samoja piirteitä. Niin sun tähän kysymykseesi, että kummassa se ydin on, niin se vähän riippuu sitten katsojasta, kumpaan hän itsensä asemoi. Minä asemoin itseni ehdottomasti tähän ykseyden näkökulmaan, monismin näkökulmaan. No sitten tämä käsite gnoosis. Kun mä aloin tutkimaan näitä asioita, niin mulla ensi alkuun se gnoosis oli ikään kuin semmoinen käsite, että ihminen ei tässä elämässä voi saavuttaa sellaista täydellisyyttä, että hän voisi sanoa, että hän on saavuttanut gnoosiksi. Mutta mitä enemmän mä olen tutkinut tätä asiaa, niin sitä selvemmäksi mulla on käynyt, että totta kai ihminen voi jo tässä elämässä saavuttaa tämän tietoisuuden. Eli kun minä katson, että ihmisellä on niin kuin alempi itse, alempi minä ja sitten se ylempi itse. Ja se ylempi itse edustaa sitä yhteyttä sinne valomaailmaan. Ja kun ihminen saavuttaa yhteyttä, niin hän tajuaa, että hänellä on se ylempi itse ja alkaa kuunnella sitä ja kommunikoida sen kanssa. Niin hän jo alkaa lähestyä tätä gnoosista. Ja vaikka gnoosis sinänsä, niin kun se voidaan määritellä hyvin selkeäksi käsitteeksi, mutta nyt niin kun minusta se joskus tuntuu hyvinkin utuiselta käsitteeltä.
ja ettei sitä voikaan niin selkeästi määritellä. No se lähtee niin kuin yksilöstä itsestään, että tunteeko hän, että hän nyt toimii sen mukaan, mitä hänen ylempi itsensä sanoi, eli se niin sanottu taivaallinen kaksoispuolikas, mitä joissakin gnostilaisissa teksteissä mainitaan. Gnostilaisia suuntauksia tai liikkeitä on ollut tosiaan monia, ja jotkut niistä ovat poikenneet niinkin paljon toisistaan, että jotkut tutkijat ovat valmiita skippaamaan koko termin gnostilaisuus. Mutta mikä on ollut itsellesi mieleisin näiden niin sanottujen gnostilaisten suuntausten joukosta? Jos katsotaan historiassa, niin ehdottomasti mandelaisuus on se minulle läheisin. Ja jos ajatellaan tätä uusgnostilaisuutta, jota minä itse edustan, se on totta kai nyt minulle kaikkein läheisin. Ja sitä uusgnostilaisuudesta on edetty pois kaikki nämä höpinät ja demiurgista ja kaikki nämä tämmöiset vertauskuvalliset tarinat, vaan siinä keskitytään hyvin yksinkertaisiin asioihin. Ja meillähän on tässä gnostilaisessa yhteisössä tällainen valon messu, eli siis hartaustilaisuus, joka on muutaman kerran vuodessa, ja siihen kuuluu tällainen uudistumiskaste. Mandealaisilla oli upotuskaste, jossa he kerran viikossa kävivät kastautumassa valkoisiin vaatteisiin puettuna sinne Eufrat tai Tigris-virrassa ja jättivät sinne pahat tekonsa ja nousivat sieltä sitten uudistuneena ylös. Ja he kutsuvat sitä katumuskasteeksi tai uudistumiskasteeksi. Ja tämän perinteen me olemme nyt sitten siirtäneet niin kuin tähän nykymaailmaan. Me tehdään se vertauskuvallisesti. Meidän messussa vaan kevyesti vedellä pyyhkäistään otsaa ja sitten siinä lausutaan, että nyt voit nämä katumiestekojen muiston puhtoa pois ja antaa itsellesi anteeksi. Ja sitten pyyhkäistään toisen kerran ja sanotaan, että nyt voit huudottiin pois ne muistot, jotka sinulla on sinun kohdistuneista ikävistä tapahtumista ja voit antaa anteeksi muille. Ja tämä on meidän messussa todettu, että monet ihmiset, jotka sen kokee, niin se on ollut valtavan tärkeää heille. Mieluisin gnostinen liike. Niin kuitenkin minä katson, että se mieluisin gnostinen liike on tämä uusi gnostilaisuus, joka on huomattavasti niin kuin yksinkertaistettu ja siitä on jätetty pois semmoinen turha vanha painolasti. Gnostilaisen seuran perustivat siis vapaamuuraritaustaiset ihmiset vuonna 2009 ja olet ollut itse paljon tekemisissä vapaamuurariuden kanssa. Kuinka paljon lopulta gnostilainen seura on saanut vaikutteita vapaamuurariudesta, eli miten vapaamuurarius ja gnostilaisen seuran toiminta poikkeavat toisistaan ja muistuttavat toisiaan? No ensinnäkin sanoisin, että meidän gnostilaisen seuran toiminnassa ei ole mitään vaikutuksia vapaamuurariudesta. Vaikka meidän jäsenistä huomattava osa on vapaamuurareita, ehkä joka kolmas, mutta ei ole siis niin kuin sisällöllisesti mitään vaikutusta. Ensinnäkin me erotetaan siinä, että meillä ei ole mitään loosseja, meillä on doomuksia, joita se gnostilaisessa riidissä, mutta meidän seurassa me kokoonnumme ihan tavanomaisiin kokouksiin ja lukupiireihin ja keskusteluryhmiin, luentoihin ja muuta. Et meillä ei ole tämmöistä loosimuotoista toimintaa. Ja sitten myöskin naiset pääsevät meille jäseniksi tasavertaisesti. Ja toki on vapaamuurareissakin sitten ja yhteisvapaamuurareja, mutta meillä kaikki pääsevät. Ja sitten jos verrataan niin vapaamuurarien rituaaleja ja sitten verrataan gnostilaisen liiken rituaaleja, niin niissä ei ole mitään yhteistä. Se, mitä niissä sitten joku tietyt kohdat on, jotka perustuvat tähän muinaisen Egyptin mysteerikultteihin, niin ne on sieltä peräisin, eikä meille tulleet, eikä suinkaan vapaamuurariudesta. Meillä on niin vanhemmat juuret. Se, mitä yhteistä on. No, kumpikin on esoteerista. Vapaamuurarius on esoteerista ja meidän gnostinen riitti on esoteerinen. Mutta meidän gnostisen seuran muu toiminta on täysin niin kuin eksoteerista. Kuka vaan voi osallistua niihin. Ja se on niin kuin olennaista. Gnostilaisen seuran jäsenmäärä on ollut ilmeisesti kasvussa
toisin kuin esimerkiksi luterilaisen kirkon, jos olen oikein ymmärtänyt, mutta onko siinä ollut selviä laskuja tai nousuja vuosien varrella, ja minkälaiset ihmiset mielestäsi ovat kiinnostuneita gnostilaisesta seurasta? Joo, pitää paikkaansa, että meillä on jäsenmäärä hienokseltaan kasvanut, mutta niin kuin kaikissa henkisissä yhteisöissä, niin meillä on tyypillistä se, että tänne tulee moni ihminen niin kuin uteliaisuutta ensi alkuun. Ja jos hän sitten toteaa, että ei tämä ollutkaan minun juttu, ja hän sitten parin vuoden päästä jättäytyy sivuun. Mutta meillä on niin kuin jäsenmäärä todellakin kasvanut tasaisesti. Ja jos ajatellaan meidän tilaisuuksien osanottajia, niin meillä oli viime kuussa oli gnostilainen tämä valomessu, niin siellä oli 20 osanottajaa. Jos mennään johonkin luterilaiseen kirkkoon tai johonkin muuhun, niin mä luulen, että siellä on suurin piirtein sama määrä niitä osanottajia. Että ei meidän tarvitse siinä mitenkään olla niin kuin vaatimattomia. Minkälaiset ihmiset meille hakeutuu? Niin Suomessahan on paljon henkisiä yhteisöjä. On ensinnäkin teosofeja, joista on aika paljon tullut meille jäseniä. Sitten on suurin osa ehkä meille tulijoista on ihmisiä, jotka ovat yleensä vaan itseksensä miettineet näitä henkisiä asioita. Ja aika moni sanoo, kun tulevat meidän vaikka nyt messuun, niin sitten se messun lopuksi sanovat, että olipa mukavaa, että ihan kuin olisi tullut kotiinsa. Eli monet on kokenut sitten, että he ovat ajatelleet itse asiassa ihan samalla tavalla ja se tuntuu niin kuin meikäläisestä aika hyvältä. Mitä suunnitelmia gnostilaisella seuralla on jatkossa? Gnostilainen messu, josta itse pidin hyvin paljon, on ainakin uudistettu lähiaikoina ja mainitsit minulle aiemmin jo tietyt kirjojen kääntämisprojektit. Minkälaisena haluaisit itse nähdä gnostilaisen seuran tulevaisuuden? Ja kuinka paljon lopulta seura on jäseniensä näköinen? Meillä on 7 tiimiä organisoitu, jotka järjestää. Eli meillä on nyt ensinnäkin tämä itseopiskelukokonaisuus, meillä on mysteerikoulu ja sitten tämmöinen kirjaopisto Hermes, jota nyt vielä kehitetään, mutta se on niin kuin itseopiskelua ja siinä on sitten myöskin vuorovaikutteista ryhmäoppimista. Sitten meillä on tämä hengellinen tiimi, joka järjestää näitä messuja. Ja sitten meillä on tapahtumatiimi, joka järjestää sitten lukupiirejä, G-klubeja tai sitten jotakin keskustelutilaisuuksia ja sitten yleisöluentoja eri aiheista. Sitten meillä on kesäpäivätiimi, meillä on kerran vuodessa kesäpäivät jossakin mukavassa paikassa. Ja siellä on sitten se messu, ja messun yhteydessä on se upotuskaste, joka on järven rannalla ihan mukava juttu. Ja sitten meillä on viestintätiimi, joka sitten hoitaa meidän nettisivuja. Ja meillä on aika hyvät nettisivut, vaikka itse sanonkin, ja siellä on hyvin paljon materiaalia nimenomaan tähän itseopiskeluun liittyen. Tässä ehkä nyt päällimmäiset. Ja sitten tämä gnostilainen riitti, jonka mä tuossa jo mainitsin, niin se on sitten se kruunun jalokivi meillä. Meillä on nyt niin semmoinen strategia valittu, että me pyritään alueellistumaan. Eli suurimpiin kaupunkeihin pyritään muodostamaan toimintaryhmiä. Tänään oltiin Oulun lukupiirissä, sitten on se tulossa Lahden lukupiiri, Tampereen lukupiiri, Turun lukupiiri. Ja ainakin nyt näin niin kuin tulee. Ja sitten näistä kirjaprojekteista niin lähetin viime viikolla Stefan Höllerille Amerikkaan kirjeen, jossa pyysin lupaa, että me saamme kääntää muutaman hänen kirjansa suomeksi. Hän ei ole vielä ehtinyt vastata, mutta toivon, että vastaus on myönteinen. Saadaan niin kuin lisää tällaista itseopiskelumateriaalia. Mehän käänsimme pari vuotta sitten tämä Corpus Hermeticumin suomeksi ja sitten se on niin kuin se ihan meidän produktio oli silloin. No sitten kuinka paljon seuraa on jäsentensä näköinen, niin tuohon voisi sanoa, että se on nimenomaan jäsentensä näköinen. Mutta ei meillä ole mitään shablonaa ja dogmia, jonka mukaan että me sanotaan, että nyt saat meidän jäsen, sun pitää käyttäytyä näin ja näin. Vaan jokainen ajattelee itse ja siitä sitten muodostuu tämä meidän
hyvin suvaitsevainen henkinen yhteisö. Kiitos paljon Pentti tästä haastattelusta, mikä oli suuri kunnia. Ja kiitos varmasti kaikkien suomenkielisten gnostilaisuudesta kiinnostuneiden puolesta siitä hienosta työstä, mitä olet tehnyt ja teet jatkossa, varsinkin täällä Suomessa. Miten ajattelit jatkaa tätä sunnuntai-iltaasi? Jaha, kello on nyt 6. Joo, me tässä nyt juuri teemme Gnostilisen seuran ensi vuoden toimintasuunnitelmaa. Ja se on nyt valmis, joten minä voin ehkä vähän nyt relata. Ehkä luen jotakin hyvää kirjaa tässä vielä. Äsken juuri ennen tätä haastattelua tein tämmöisen vajaan puolen tunnin kävelylenkin tuolla kauniissa syysssä ilmassa. Ja se antoi hyvät eväät tälle meidän keskustelulle. Kiitos ja nähdään taas Gnostilaisen seuran tapahtumissa. Näin teemme. Kiitos sinulle.